Hei, olen Teija Väinölä. Vien sinut seuraamaan kristillistä tuokiota. Kyseessä on sosionomin opinnäytetyönä kehittämäni menetelmä, jota käytetään pääosin ikääntyneiden parissa tehtävässä työssä, hoivakodeissa, päiväpiireissä tai missä nyt ikääntyneet sitten kokoontuvatkin. Menetelmään kuuluu 40 erilaista kuvakorttia, joiden avulla keskustelutetaan ihmisiä. Kuviin liittyy Raamatun tekstit, jotka on koottu tällaisen A5 vihkoon. Ja täällä on muutama vaihtoehto, joista tuokion vetäjä voi valita, minkä haluaa kulloinkin lukea. Kuviin liittyy myös hengellinen virsi tai laulu, ja ne on koottu omaan vihkoonsa. Tuokioita voivat pitää niin vapaaehtoiset kuin seurakuntien ja hoivakotien työntekijätkin. Seuraavaksi pääsette seuraamaan esimerkkituokiota, fiktiivistä sellaista, jossa muutaman ystäväni kanssa, jotka esittävät ikääntyneitä, käymme muutaman kuvan läpi ja niihin liittyviä Raamatun tekstejä ja lauluja. Laulamme vain yhden säkeistön lauluista. Olette lämpimästi tervetulleet tähän kristilliseen tuokioon. Mä oon Väinölän Teija ja mä pidän nyt teille tämmöistä hetkeä, missä keskustellaan kuvista ja kuullaan Raamatun sanoja ja sitten lauletaan vanhoja hengellisiä virsiä ja lauluja. Ja mä kysyisin nyt, että ketä meitä on tässä mukana? Maire. Hei Maire. Juho. Hei Juho. Hilma. Hilma. Hei Hilma. Ja mä olen Teija. Sopiks teille, että mä sinuttelen teitä? Joo. No kiva, on mukavampi pitää tätä tuokiota, kun voidaan olla sinuja keskenämme. Hiljennytään alkurukoukseen ensin. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että me saadaan olla yhdessä koolla tässä hetkessä. Ja Herra, me pyydetään, että sinä siunaat tämän meidän tuokiomme. Ja Herra, meille puhut ja olet tässä läsnä. Tätä me pyydetään Jeesuksen nimeen. Amen. Maire, otappa näistä yksi kortti. Mm-hmm. Katos, kummonen kuva sut tuli siitä. Ja Mm-hmm. näytätkö toisille, kummonen kuva tuli? Mikäs siinä on? No tässä on sulonen lammas. Tuleeko sul kummosia muistoja lampaasta mieleen? No ainakin jotain lauluja tulee mieleen, kun itse aina lammas oli sellainen lemppari-eläin, mutta koskaan en sitä sitten itselleni saanut. Haaveilin vaan lampaasta ja sitten piti vaan laulaa. Oli semmoinen laulu, että Maija loli kaaritsa, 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 Maija loli kaaritsa, lumi valkea. Moi, olipa kiva laulu. Kiitos. Mitäs Juho, sinut tulee mieleen? Joo, meillä oli lampaita silloin aikoinaan kotona ja ei niitä mitään maltettu syödä. Tai joskus me kokeiltiin, yksi lahratti, mutta se maistui niin kamalalta, että ei niitä pystynyt syömään. Ja sitten ne on tosiaan märkä lammas, niin haisi kamalalta. Kiitos. Annatko sitten Hilmalle? Mitäs Hilma? Lammas. Ei tuu oikein mitään mieleen. Oletko sä mailla asunut, että onko? Ei, me ollaan kerrostalossa asuttu. Juu, no ei tuu siellä sitten ole lampaita ollut. Mites onko se äiti tai ootko sinä tehnyt käsitöitä villalangasta? No äiti putos villasukkaa. Se on villasta. Joo. Äiti kutoo vieläkin. Kyllä hän tekee harmaita sukkia ja raidallisia. Joo. Joo. Sukkia. Joo. Osaatko sä parsia? Ei äiti parsii. Äiti parsii. Selvä. Kiitos. Seuraavaksi kuullaan, mitä Raamatussa puhutaan lampaista, niin otetaan joku kertomus täältä. Mä luen meille nyt Luukkaan evankeliumista
Jeesuksen vertauksen, kun hän opetti. Niin hän puhui heille tämän vertauksen sanoen, jos jollakin teistä on 100 lammasta ja hän kadottaa yhden niistä, eikö hän jätä niitä 99 erämaahan ja mene etsimään kadonnutta, kunnes hän sen löytää. Ja löydettyään hän panee sen hartioillensa iloiten. Ja kun hän tulee kotiin, kutsuu hän kokoon ystävänsä ja naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa minun kanssani, sillä minä löysin lampaani, joka oli kadonnut. Minä sanon teille, samoin on ilo taivaassa suurempi yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen, kuin 99 vanhurskaasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Jeesus tässä kertoo, että miten taivaassa iloitaan todella paljon, kun joku ihminen tekee parannuksen, eli kääntyy Jeesuksen puoleen, pyytää syntejään anteeksi ja uskoo, että Jeesus antaa ne anteeksi ristin kuolemallaan. Hän on sovittanut synnit. Ja se yleensä tarkoittaa myös ihmisen mielenmuutosta, että sen jälkeen tahtoo seurata Jeesusta ja olla hänen oma lampaansa. Sitten me lauletaan seuraavaksi. Laulu, joka tähän liittyy. Eli lauletaan semmoinen laulu kuin Kirkastoi Kristus meille. Tämä on sivu 15. Löytyykö sieltä? No kato, heti löytyy. Heti löytyy. Mä voin auttaa. Sä löysit mulle valmiiksi. No. Mä tiedän tämän melodian. Noniin, hyvä. Kirkastoi Kristus meille ristin uhri Golgatan, josta meille langenneille loistaa sydän Jumalan. Uskon silmä kiinnitän aina kohti ristiä. Hyvä. Se taisi olla tuttu laulu teille. Oli. Noniin. Hilma, sinä voisit ottaa seuraavan kuvan. Noniin. Minkäs kuvan sait? Kukka. Kukka. Ei tuu mitään mieleen. No mikäs sun on semmonen sun lempikukka? Lempikukka. Pelarkuunia. Mummo pelarkuunia. Joo. Oletko sä kasvatellut niitä? Mummo kasvatti pelarkuunioita. Mummo kasvatti. Mummolla oli pelarkuunioita. Mummon pelarkuunia. Semmoinen laulu on Mummon pelarkuunia. Joo. Se on. Kyllä. Juu. Joo. Ei tuu muut mieleen. Kiitos. Juho. Mä en tiedä, on tämä aurinkokukka, jos tämä semmoinen on, niin kyllä mä ruukkasin näitä viljellä sillä lailla. Ne on semmosia ihan linnunsiemeni, kun mä heittelin ennen kaurankylväsin peltoja. Tai oli hernekaura, mitä se onksi milloinkin tullut ruiskutettu. Heitätyin pelto, niin ja emäntä on tyytyväinen, sit kun elo syyskuussa, niin nämä on tämän näköisiä, niin oli paljon kukkasipöydällä usein. Sulla on kiva muisto siitä jäänyt. On. Joo. Kiitos. Maire, mitäs sul tulee kukkasesta mieleen? No mitäs mä nyt tästä keksisin? Ainakin tulee mieleen, että se on syksyn kukka. Ja sit mä joskus, kun mä talvella oon lintuja ruokkinut lintulaudalla, niin kun multa loppu kaurat, isännän kauran hiput loppu, niin sit mun piti ostaa kaupasta linnuille tätä aurinkokukkasiementä, mutta kyllä se oli aika kallis satsi ostaa kaupasta, sen mä muistan. Joo. Hyvä, kiitos. No seuraavaksi me kuullaan sitten Raamatusta sanoja kukkasista.
Otetaan tässä Luukkaan evankeliumista taas Jeesuksen opetusta. Ja hän sanoi opetuslapsillensa, sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte, älkääkä ruumiistanne, mitä päällenne pukisitte. Sillä henki on enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet. Katselkaa kaarneita, eivät ne kylvä eivätkä leikkaa, eikä niillä ole säilytyshuonetta eikä aittaa, ja Jumala ruokkii ne. Kuinka paljon suurempiarvoiset te olette kuin linnut? Ja kuka teistä voi murehtimisellaan lisätä ikänsä kyynäränkään vertaa? Jos siis ette voi sitäkään, mikä vähintä on, mitä te murehditte muusta? Katselkaa kukkia, kuinka ne kasvavat. Eivät ne työtä tee, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossansa ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heitetään, kuinka paljon ennemmin teidät, te vähäuskoiset? Älkää siis tekään etsikö, mitä söisitte ja mitä joisitte, älkääkä korkeita tavoitelko, sillä näitä kaikkia maailman pakanakansat tavoittelevat. Mutta teidän isänne kyllä tietää teidän näitä tarvitsevan. Vaan etsikää Jumalan valtakuntaa, niin myös nämä teille annetaan sen ohessa. Meidän ei tarvitse niin paljon murehtia, koska Jumala pitää meistä kuitenkin huolta, kun me hänen valtakuntaansa etsitään. Silloin on kaikki hyvin. No sit lauletaan. Sivu 9. Täällä on se sama kukka nyt. Juu. Kiitos sulle kukkasista, jotka teilläin kukoistiin. Kiitos myöskin ohdakkeista, jotka mua haavoittiin. Kiitos, että tahdot mulle elon antaa hieisen. Kaikesta, oi Herra, sulle annan ikikiitoksen. Noin. Ja sitten Juho. Minkäs kuvan sait? Tää on taivaskuva, mutta mulle ei tule oikein mitään muut mieleen kuin toi se laulu, että taivas on sininen ja valkoinen ja tähtöisiä. Joo, semmoinen laulu. Kiitos. Annatko Juho Hilmalle? Mitäs Hilmalle tulee mieleen? Juu. Sininen taivas. Ja tuossa on niin kuin olisi vähän tuommoista raumanpitsiä tuossa reunas. Joo. Toi. Se on vähän niin kuin pilvi, mutta niin kuin pitsipilvi. Pilvinen pitsi. Pitsinen pilvi. Jeesuspilvi. Mä olen sen kuin Jeesuspilvi. Mutta tää on pitsi. Tää on raumanpitsi. Joo, äiti teki raumanpitsi. Tai enkelipilvi. Nypläskö äiti? Juu, kyllä hän vieläkin nyplää niin kauheasti. Juu, kutosukkaa ja nyplää vähän vuorotelle. Hienoa tulee. Mulla on muuten joskus semmonen lakanareuna, kun oli sitä pitsiä. Taitaa olla vielä haalistunut se on, mutta hieno se on. Vähän niin kuin tommonen pitsi. Joo. Toi taivas, toi pilvipitsi. Joo. Kiitos. Maire, mitäs sulta tulee taivaasta mieleen? Jaa. Taivas. Taivaan koti. Sellaista jotain. Taivaan koti tuli sinun mieleen. Kiitos. Niin, taivaan kotiin pääsee, kun on kastettu ja turvaa Jeesukseen syntiensä sovittajana. Katsotaan, mitä Raamatussa puhutaan taivaasta. Moniakin asioita, mutta otetaan nyt tästä tämmöinen apostolien teoista
tämmöinen kertomus, mitä tapahtui sen jälkeen, kun Jeesus oli ristiinnaulittu ja hän oli ylösnoussut. Niin mitä sitten tapahtui 40 päivän kuluttua siitä? Kun hän oli tämän sanonut, kohotettiin hänet ylös heidän nähtensä ja pilvi vei hänet pois heidän näkyvistään. Ja kun he katselivat taivaalle hänen mennessään, niin katso, heidän tykönänsä seisoi 2 miestä valkeissa vaatteissa ja nämä sanoivat, Galilean miehet, mitä te seisotte ja katsotte taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teiltä ylös taivaaseen, on tuleva samalla tavalla kuin te näitte hänen taivaaseen menevän. Eli Jeesus tulee vielä toisen kerran takaisin tänne maan päälle hakemaan omiaan. Niitä, jotka on jo ehtineet nukkua pois ja niitä, jotka on elossa sillä hetkellä, kun hän tulee. Sitten me lauletaan. Sivu on 36. No, tämä on vanha tuttu laulu. Joo. Taivas. Sama kuva taas. Mun Kanteleni kauniimmin taivaassa kerran soi. Mun kanteleni kauniimmin taivaassa kerran soi. Ja uusin äänin suuloisin mun suuni laulaa voi. Ja uusin äänin suuloisin mun suuni laulaa voi. Nyt halleluja rakkaalle mun Jeesukselleni. Nyt halleluja rakkaalle mun Jeesukselleni. Niin autuas on päivä se, kun pääsen luoksesi. Niin autuas on päivä se, kun pääsen luoksesi. Se on sitten ihana päivä, kun päästään Jeesuksen luokse taivaan kotiin. No nyt me voitaisiin sitten lopuksi lukea yhdessä Isä meidän rukous ja Herran siunaus. Ne löytyy tämän laulukirjan takaa, kun pistätte kirjan kannet kiinni ja sieltä löytyy sana, niin hiljennytään yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon meitä ja varjelkoon meitä. Herra, valistakoon kasvonsa meille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meidän puolemme ja antakoon meille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Aamen. Kiitos teille kaikille, kun olitte mukana tässä tuokiossa. Kiitos, kiitos, kiitos. Oli sitä kaffet sit ja pulloja kanssa. Juu, järjestyy. Pulloa. Tuokion kaikki materiaali on ilmaiseksi ladattavissa toimeksiantajani Raamatulukkijan liiton sivulta tai Vahvikkeen sivulta. Videon alla olevissa kommenteissa löytyy osoitteet, joilla löytää materiaalin.
Minulta voi myös tilata materiaalia 40 pelikorttikartongille painettua kuvaa, Raamatun tekstivihko ja 8 lauluvihkoa sekä ohje näiden tuokioiden pitämiseen. Menetelmä on osoittautunut varsin käyttökelpoiseksi myös muussa kuin hoivakotien yhteydessä. Jos esimerkiksi pidetään isommalle joukolle, niin kannattaa jakaa iso ryhmä pienempiin ryhmiin, joissa keskustellaan kuvista ja sen jälkeen yhdessä luetaan Raamatun tekstit ja lauletaan yhdessä. Voipa tuokioita pitää myös ihmisten kanssa, joiden kognitio toimii erittäin hyvinkin, ja silloin hedelmällistä on kuvien jälkeen käydä keskustelua luetusta Raamatun kohdasta. Käyttötapoja on monia. Rohkaisenkin sinua lähtemään mukaan kristillisten tuokioiden pitämiseen niin hoivakodeissa kuin muissa ryhmissä ja jopa yksittäisten ihmisten kohdalla. Työ on palkitsevaa ja monet haluavat osallistua tällaisiin tuokioihin. Kiitos kun katsoit.